Sähkömoottoreissahan me tiedetään se, että tähän kun laittaa virtalähteen kiinni, niin tämä lähtee pyörimään. Ilmiö tosin toimii myös toisinpäin. Eli jos me pyöritetään hirveän nopeasti tätä rullaa, tätä akselia tässä, niin me generoidaan sähkövirtaa näihin johtimiin. Ja ääni, kun se etenee johdossa, niin sehän on vaan niin kuin sähköistä värähtelua. Niin mä pohdin sitä, että voisimmeko käyttää sähkömoottoria soittimena, syntetisaattorina, että me pyöritetään rullaa ja generoidaan sähkövirtaa, ja sitten me se sähkövirta konvertoidaan, eli muutetaan ääneksi, joka sitten voi kuulla. Ja miten me tämä toteutetaan on, että me laitetaan tämmöinen instrumenttiplugi kiinni meidän sähkömoottoriin, ja sitten katsotaan minkälaista audiota me saadaan sieltä ulos. Me voidaan testata tällä. Ja sitten jos me saadaan jotain hyvää soundia, me voidaan heittää se meidän Abletoniin ja katsoa, saadaanko me jotain musikaalista siitä ulos. Mutta no niin, nyt tehdään sillä tavalla, että siis yhdistetään nämä toisiinsa. Näin. No tää ei ole kyllä kovin käyttökelpoista. Meidän pitäisi periaatteessa saada tää rulla pyörimään aika kovaa, että me saatais mitään semmoista järkevää ulos. Mut mä en ihan sormella... Tulee sormi kipeäksi. Okei, me ei sormella saada tätä pyörimään nyt hirveän nopeasti tätä rullaa, mutta meidän pitäisi rakentaa joku semmoinen mekanismi, jolla me saataisiin paljon nopeampia pyöritysnopeuksia. Niin katsotaan, jos saataisiin semmoinen aikaiseksi. Mulla on siitä yksi idea jo valmiina. Kahden eri prototyypin jälkeen päädyimme nyt tällaiseen malliin. Tässä siis ajatus on se, että käyttäjä tai soittaja pyörittää kampea ja me saamme tästä audion ulos tätä kaapelia pitkin ja sitten voimme kuunnella, että minkälaista soundia tästä tulee. Nämä hammasrattaat nopeuttavat tämän pyöritysliikkeen 40-kertaiseksi. Ja täällä me näemme, että sitten pyöritämme tätä sähkömoottoria, joka puolestaan on kiinni tässä meidän plugissa. Siinä välissä on tuommoinen yksi kondensaattori, jonka tehtävä on leikata pois tasavirta signaalista. Katsotaan nyt minkälaista soundia me tästä saadaan. No, tää nyt kuulostaa siis tältä. Ei mikään musikaalisin tällä hetkellä, mutta mä mietin, että tähän voisi laittaa ton tämmösen autotune-plugarin, että me saadaan tää johonkin tiettyyn vireeseen. Kokeillaan G-mollin blues-kaavaa. No ei vielä hyvä, mutta otetaan tää smooth pois, niin nyt niin noi sävelet tulee paljon selkeämmin esiin. Näin, siinä nyt on selvästi jotain soolonaineesta. Hyvä. Sitten vielä laitetaan tänne tremolo. Voidaan laittaa se vaikka itse asiassa ennen tätä. Yksi toinen, mitä me voidaan koittaa
luodaan tämmönen tremolo swing. Tää kuulostaa tältä. Luodaan tänne 3 tämmöstä kanavaa. Ja nyt me voidaan tällä valita, kuullaanko me ihan tämmönen suora, puhdas signaali. Kaikkihan nämä menee siis autotunen läpi, mutta itse asiassa tähän voisi kirjoittaa, että no swing, no tremolo. Ja sitten kun me valitaan tämä, niin se soittaa siis pelkän autotunen. Jos me siirretään tätä valintaa tohon, sitten se soittaa tämän ketjun, jossa meillä on tää swing-rytmi. Ja sitten viimeisenä meillä on tämä, jossa meillä on ihan 8/8 tremolo. Ehkä tätä voi säätää vaikka 16/. Tai 12/. Eli suora, swingi ja sitten ihan tremolo. No niin, katsotaan onko tästä soittimesta meille sooloilusoittimeksi. Vaihdetaan moodia. Hyvä. Vielä. Semmonen. Aika hauska.